Ja nyt meillä on siellä Matias Lindfors ilmeisesti luurien päässä. Juhlat kuulostaa olevan käynnissä. Onnittelut liigan noususta. Mikä siellä on meininki tällä hetkellä? Kiitos. Todella hyvä meininki. Onhan tää nyt niinku jalkapallon elämä ja tää kausi, niin on tää tunneskaalaa täynnä. Ja onhan se niinku, kyllä tässä alkaa niinku vähän ehkä henkistykin. No kyllä. No tietysti teillä oli tänään piti sinetöidä tämä matemaattisesti tämä mestaruus. Kuinka iloinen ja tyytyväinen saatte ja esityksiä tänään? Miten sä tämän päivän peli kuvailisit? Mä sanon niin kuin jäpsipeli tappio koton, niin sen jälkeen mitä me toimittiin kentään, niin aivan fantastis. Mulle oli ihan sama ja varmaan joka sijoittua kopissa on ihan sama miten me voitetaan, mutta se miten me pelattiin yhdessä taisteltiin ja juostiin, niin ihan fantastista. Ja sama juttu tänään, ei se ehkä näteintä ollut tai noin, mutta aivan sama, kunhan voitetaan. Kyllä. No mitä sanot kaiken kaikkiaan? Hieno kausi teillä takana. Mikä on mahdollistanut? Mikä on tehnyt teistä sarjan parhaan joukkueen? Kyllä mä sanon se joukkuehenki, mikä on monta vuotta ollut Kotkassa hyvä ja sitä on kannettu täällä edelleen. Ja sit kyllä valmennus ja valmennuskin vaihtui tossa noin. Ja saatiin tuttu kaveri tilalle onneksi ja jatkettiin siihen, niin Risu lähti ja Viitsalla tuli, niin Viitsalla täytti isot saappaat hyvin. Ja kyllä mä sit niinku, myös me on paljon hyviä nuoria pelaajia, ne on kasvanut niinku joulukuun tokasta viikosta lähtien tähän asti, niin ne on niinku miehiä nykyään, että ne on ihan lapasia silloin, mutta nyt osaa voittaakin. Niin teillä myöskin kauden aikana muuttui jonkin verran valmennus, mutta tämä kausi on myöskin uuden päävalmentaja, toki tutun henkilö, mutta uuden päävalmentajan alaisuudessa mennyt, niin miltä se on tuntunut? Siis Joonas on siis fantastinen ihminen ja mikä kaikkein paras, se on rehellinen meille ja hänelle itselleen. Ja se treenaamisen taso ja se vaatimustaso on ollut joka päivä, niin se on ollut ihan tapissa ja se myös auttaa näihin hyviin tuloksiin. Ja tästä on hyvä jatkaa. No, ainakin osan. Kyllä. Selvästi merkkaa paljon tää sen näkee kaikista. Pystyykö sä vertaamaan? Tuntuuko sä olla tavalla erilaisella? Sekin, että nousuja tässä aiemminkin kokenut. No siis kyllä mä sanoin, että kyllä se ensimmäinen nousu, niin onhan se on ihan se koronavuosi. Ja se, että meidät pidettiin ihan auta vastaan ja Tepsiä vastaan silloin. Ja sitten me haetaan tasapäin veketäkset, niin onhan se ihan fantastinen. Ja tässä on ensimmäinen KTP-historia suora nousu silloin ilman kabinettiin. Mutta kyllä tämäkin tuntuu hyvältä, älkää nyt niinku ymmärtäkö väärin. Mutta kyllä se on tämä voittaminen siisti. Kyllä. Hei, yksi juttu pelistä täytyy vielä kysyä. Pääsit jotain rankkarin siinä. Oliko tämä kuinka suunniteltu haluttu juttu? Taisi olla ensimmäinen maali sulle sarjassa. Ja muutenkin sarjapeleissä pitkästä aikaa osuma. No. Kahden viikon päästä lauantaina piti olla viikon peli itse lukella, ja mutta se on nyt tää, että ehkä myös sen takia, että niin. Eli ura tulossa tässä myös samalla päätökseen? Joo, kyllä se näin on. No kyllä, tosiaan se kortti ei täytty ja nyt ei sitä kotipeliä kentällä tule, varmasti siellä paikan päällä ja tunnelmassa olet. Tästä varmaan pääsette nyt juhlimaan, minkälaisia juhlia on tiedossa, mitä odotat tästä eteenpäin. No, mahdollisimman kovaa juhlinta. Eihän tässä on monta päivää seuraavaa peliä, niin tässä voi juhlia monta päivää. Kuulostaa hyvältä. Lämpimät onnittelut vielä voitosta ja myöskin hienosta urasta. Kiitos. Ei muuta kuin nyt sinne juhlimaan. Kiitos paljon tästä. Kiitos.